Terve vaan, täällä ollaan uudessa kaupungissa ja koronasta ei ole tietoakaan, ainakaan kun miettii ihmismäärää. Meillä on ollut tosi hyvä meininki täällä, tarjoiltu makkaraa ja juteltu politiikkaa. Ja nyt on ensimmäistä kertaa semmoinen asia, että meillä on niinku vesi lämpimämpää kuin kahvi. Nimittäin täällä on ollut kyllä merkillisen kuuma. Tässä ollaan koitettu jakaa toisille erilaisia tehtäviä, että kuka tekee klapihommia ja ketä ajaa ruohikon, mutta ihan hirvittävän innostuneita ei ole tässä säässä tähän asiaan ollut. Mutta politiikka tuntuu kuumottavan niin paljon, että meillä on kyllä erittäin hyvä koostumus täällä tänään ja tosi paljon porukkaa ja oikein mukavaa ollut. Ja ihmiset tietenkin on kiinnostuneita tuosta viime viikon tai tuon loppuviikon tapahtumista, mitä eduskunnassakin tapahtui. Mutta on tässä paljon muutakin. Monet on kysynyt, että miten tätä hallituksen ottamaa velkaa hoidetaan ja niin edelleen. Ja syksystä tulee erittäin kova paikka, kun tätä laskua sitten pitää ryhtyä maksamaan. Ja siinä perussuomalaiset tulee olemaan äärimmäisen tiukkoja hallitusta kohtaan. Mutta hyvää kesää kaikille ja oikein mukavaa tällaista lämmintä aikaa. Täällä on kyllä aivan mahtava sää. Ne paistaa kuin antaliaurinko.